Late joukkue ensi kaudelle on nyt kasassa, ainakin tämä, millä lähdetään liikkeelle. Millaisia ajatuksia, millaisia pelaajia jokereihin on haluttu tuoda? Ensinnäkin hyvillä ajatuksilla. Meillä tulee olemaan hyvä joukkue. Ja se, että me ollaan saatu paljon kotimaisia, parhaassa iässä olevia, voittamisen ja pelaamisen vimmaa avaavia pelaajia, ja mä oon tosi tyytyväinen tämänhetkiseen tilanteeseen. Sitä suomalaisuusastetta saatiin taas vähän kasvatettua. Millainen arvo se on? No on se arvo. Ei sitä niinku kiellä, että Helsingin Jokerit on suomalainen seura ja suomalainen joukkue. Mutta tietenkin se, että niinku, mä voin sanoa, että niinku rupeaa tuntuu suomalaisilta jätkiltä nämä Brian O'Neillit ja Niklas Jensenit ja Johnny Nurmanit ja Alex Grantit, jotka on ollut monta vuotta jo tässä ja muuta. Että tietyllä tavalla meillä on niinku, mulla on tosi hyvä fiilis tuosta, kun mä tiedän, minkä tyylisiä jätkiä ne on ja kuinka luonne jätkiä ne on ja kuinka ne katsoo silmiä ja ne on valmis niinku harjoittelemaan ja lyömään ihan kaiken likoon. Semmoisia pelaajia myös valmentaja tarvii ja ennen kaikkea myös jokerikasvatteja. Ja siinä on paljon niinku semmoista, mitä me halutaan ja nähdä, ja uskon, että tullaan myös näkemään tulevalla kaudella. Viimeisimpänä sisään tuli puolustaja Otto Leskinen ja hyökkääjä Kalle Kossila. Heidän pelejään varmasti aika harva Suomessa on nähnyt. Mitä heistä voi tässä vaiheessa vähän antaa jokerikannattajille semmoista tietoa, mitä ehkä keskivertojääkiekkofani ei tiedä? No me on katsottu aika paljon heidän pelejä ja minkä takia haluttiin tänne, niin Kalle Kossila on äärimmäisen hyvän pelikäsityksen omaava, taitava, pystyy niin kuin mitättömistä tilanteista luomaan jotain vaarallista, ja muistan hänet jo Espoon ajoilta pienen nuorempana kaverina ja ollut pitkään Pohjois-Amerikassa tai tavoitellut NHL-unelmaa, ei ole auennut, ja kyllä se jotain kertoo, että oikein piste per peli AHL:ssa hakkaa koko ajan ja mun mielestä me saadaan niin kuin erittäin niin kuin vastuullinen, luotettava sentteri Kallesta ja uskon, että hän pystyy tekemään ympärillä olevista pelaajista parempia. Ja sitten taas Otto Leskinen on nykypäivän niin kuin prototyyppi. Hyvä luistelija, pää ylhäällä, liikuttaa kiekkoa, hyvä ylivoimassa. Paljon semmoisia parhaassa iässä, aika nuori, mutta tulevaisuuden NHL-prospekti. Ja seurasi jo häntä Kalpassa ja maajoukkueessa, että onpa niin kuin lahjakas kaveri. Ja nyt tuo Laval Rocketissa, niin mitä katsoin, niin oli iso rooli ja oli AHL:n paras joukkue, missä hän vielä pelasi, niin on kyllä saatiin erittäin hyvä puolustaja. Meidän organisaatiolla on iloisia myös siitä, että Otto valitsi Jokerit. Puhutaan vähän, mitä tässä kevään ja alkukesän aikana on coachien puolella tapahtunut. Te olette pitänyt paljon palavereja ja käynyt asioita läpi. Kerro vähän millaista työtä siellä on tehty. No aika paljon oltiin ekaa vuotta yhdessä ja oikeastaan ei oltu yhdessä. Oltiin aika paljon erikseen, että tämä viime kausi oli niin poikkeuksellinen, että välillä oli yksi coachi paikalla, välillä kaksi, välillä ei yhtään. Niin se, että yritettiin niitä ajatuksia koota, mitä saatiin yhteistyöstä, mitä me voitaisiin parantaa yhteistyön saralla. Sitten ollaan aika paljon joukkuepuolella mietitty, että tämmöistä kilpailullisuutta ja välittämistä koko meidän joukkueelle. Oikeastaan niin staffinkin kanssa on paljon puhuttu siitä, että millaiset arvot me voitaisiin vielä niin kuin tuoda niin kuin paremmin näkyviin täällä. Ja sitten on tietenkin peli, mitä mä oon hyvin paljon tuossa Teamsin kautta niin kuin pohdittu. Niin kuin oikeastaan niin kuin pelialue kerrallaan ollaan niin kuin istuttu alas. Nyt katsotaan paineen alta lähtöä ja kerätty vähän materiaalia. Seurattiin tosi tarkalla silmällä KHL-playoffeja ja MM-kisoja ja NHL ja tietenkin ylivoima- ja alivoimapeli. Puhutaan hyökkäysolojen hyökkäyspelistä, niin ihan niin kuin aihe kerrallaan, ja Teams on erittäin kätevä työkalu, ja nyt kun sitä osataan jo käyttää niin hyvin, niin hyvin intensiivisesti oikeastaan puolitoista kuukautta kauden jälkeen on käyty, että nyt vasta on siirrytty vähän lomamoodiin ja ollaan tässä 5 viikkoa ja sen jälkeen intoon piukassa taas palataan sorvin ääreen. Jos nopeasti käydään vielä semmoisia tavallaan pelipuolen tärkeimpiä juttuja, niin kuin sanoit, on katsottu KHL, on katsottu MM-kisoja, on katsottu NHL. Millaiset jutut siellä nousee esiin, missä jokereiden pitää ensi kaudella olla hyviä, että on mahdollisuus pärjätä? No kyllä me ihan lähdetään puhtaasti siitä, että meillä on mahku nostottaa meidän niin kuin urheilullisuutta, meidän fyysisiä ominaisuuksia. Sitten me mietitään kilpailullisuudesta, että me halutaan tuommoisia pelaamisen ja voittamisen vimman avaavia kavereita, miten se näkyy meidän harjoittelussa, että meillä on oikeasti niin kuin semmoinen, että siitä paistaa sitä joukkueesta semmoinen halu voittaa. Ja tietenkin sitten se, että ollaan mietitty myös sitä, että tämä
suuntaus on tähän tiukkaan puolustuspeliin, kamppailupelaamiseen, miten me pystytään siihen vastaan, ettei nämä niinku tule yllätyksenä nämä asiat ja muuta. Ja totta kai niin yritetään sitten vaan miettiä, että miten me on tehty tosi hyvin niinku viime aikoina ja viime kausina. Ja tietenkin sitä mietitty, että meillä on itse asiassa aika usein niinku asiat ihan hyvin tuolla jouluun asti ja sitten vähän tulee pientä takapakkia jossain vaiheessa ja sitten niinku playoffit määrittää koko meidän kauden. Et ehkä sitä niinku semmoista, niinku, että me pystyttäisiin nauttimaan sitä matkasta ja me nähtäisiin jotain muutakin voittamista kuin se lopullinen päämäärä ja uskottaisiin siihen arjen työhön. Ja mun mielestä niinku meillä on kaikki olemassa olevat eväät tämän hetken joukkueen, miten se on rakennettu. Mutta noita meidän pitää terästäytyä. Vaatimustason nostamista, kilpailullisuutta, välittämistä, urheilullisuutta, pelillisesti puolustuspelaamista, kaksinkamppailupelaamista, niin pitää pystyä vastaamaan niihin vasteisiin. Jokerikortti on kausikorttisi. Ensi kauden jokerikortit ovat nyt myynnissä. Varaa parhaat paikat osoitteesta jokerit.com.